Moikka! Minä olen Merike Martikainen SK Real Estateista. Tänään ollaan Porvoossa rauhallisella ja luonnonläheisellä Kevätlaakson omakotitaloalueella. Lähellä palveluita ja harrastusmahdollisuuksia. Lenkkipolut ja hiihtoladut löytyvät melkein kotiovelta. Lähdetään katsomaan tarkemmin, mitä tästä kotista löytyy. Sisääntulokerroksessa on olohuone isoine ikkunoineen sekä reilun kokoinen ruokailutila suurellekin seurueelle. Avokeittiössä on paljon kaappia ja laskutilaa kestävällä kivitasolla. Tämä keittiö on käytännöllinen ja toimiva. Alakerrassa on myös kylpyhuone, jossa pyykkihuolto hoituu. Yläkerrassa on 3 makuuhuonetta, joista 2 on oma vaatehuone sekä käynti parvekkeelle. Ja tämän kylpyhuoneen yhteydessä on myös sauna.